No mutta heipä hei taas. Niin, kuten lupailin viime kerralla, niin en nyt jauha näistä muista asioista kuin paranormaalista. Elikkä nyt mulla on ollut tämmönen mielenkiintoinen tilanne tässä näin, että on tullut nähtyä niinku sellaista tummaa hahmoa ja sitten se, kun mä oon sitä tummaa hahmoa väliä nähnyt, niin kuin on puhunutkin, niin se on jotain varoituksia ollut ja tälleen näin. Mutta tällä kertaa se saattoi liittyä siihen, että minun yksi kaveri, joka tekee tämmöisiä niin sanottuja talonpuhdistuksia ja tällaisia muita, niin hän sitten otti yhteyttä, että hänellä on sanottu, että tämä niin talo pitäisi puhdistaa. Mehän on puhunut siitä vähän vihaisesta miehestä, mikä täällä on ollut. Ja sillain, niin hän sitten teki tämän puhdistuksen ja antoi tällaisia niin ohjeita siihen asiaan. Ja se oli niin sanottu etäpuhdistus. Niin periaatteessa joo, kyllä talossa niinku tunnelma vähän keveni siis sillai, että jotain pientä niinku nytkin yläkerrassa pari koputusta kuuluu ovesta kyllä, joo. Mutta meillä on myös se, niin kuin on sanonut se talon emäntä, niinku joka siis täällä on, ja johon hän jo aikaisemmin siis sanoi, että eräs media oli todennut, että sitten kun itse lähdette joskus tästä pois, niin pyytäkää myös tämä rouva mukaan. Tai lähtemään pois talosta, että jos ei enää sukulaisia asu tässä, niin sillain. Sitten töissä kävi semmoinen hassu tavallaan juttu, että me näin semmoisessa paikassa sateenkaaren värejä, missä ei pitäisi nähdä. Ja tämä siis liittyy nyt vähän tähän tämmöiseen, että kun mä aikaisemmin sanonut, että me periaatteessa tiedän, että jos me haluaisin, niin me voisin jopa nähdä edesmenneitä ja hahmoja. Ja on nähnytkin siis sillain vilaukselta tai tietyssä mielessä, mutta en nyt tiedä, vielä ei ehkä ole sen aika kuitenkaan, että näkee ihan vähän niin kuin toisen henkilön, joka ei olekaan ihan henkilö. Mutta tästä tuli sitten tämmöinen hauska ajatus, koska mehän katson paljon noita paranormaaleja sarjoja ja tämmöisiä vähän hupisävytteisiä ja ihan tämmöisiä ihan aiheeseen liittyviäkin ja tälleen näin, että onko ne vähän niin kuin pikkasen niin kuin koulutusta tällaiselle, niin kuin, että jos alat kohtapuoliin näkemään tai kokemaan jotain jutuille niin kuin vähän enemmän. Mutta no, en ole kiirehtinyt itse asiassa sen asian kanssa. Mä oon antanut sen tulla ja mennä ja tälleen. Ja jos on jotain tullut jonkun kohdalla mieleen, niin sitten on sanonut tosiaan hänelle ihan suoraan, että tätä meinaa. Että eräskin ihminen oli vähän hämillään, koska hän oli henkinen ihminen, mutta heidän suvussaan ei ollut koskaan puhuttu siitä. Sitten me kysyin, että onko sulla ikinä juteltu siitä asiasta, että sulla voisi olla mummo tai pappa tai joku tai jollain puolella niin jotain tällaisia kykyjä, mutta kun hänellä ei ollut juteltu, niin ei hän voinut tietää. Sitten mä sillä niin kuin sanoin, että nuo viittaa kyllä siihen, että on näkijän, median, kokijan, miksi kuka ikinä haluaa mitenkin sanoa itteensä. Periaatteessa niin kuin, tuli vähän mieleen tämmöisiä pieniä juttuja tästä paranormaaliin liittyen tämmöisiä asioita. Ja sitten no ei tässä nyt sillai niin kuin mitään toistaiseksi sen kummempia. Itselle olisi sillai käynyt, mutta on tullut noita tommosia tiettyjä intuitioita joidenkin ihmisten kohdalla, että jos heille pitää jotakin sanoa ja tälleen näin. Ja kuten minä olen just kanssa puhunut ja joku muukin kirjoitteli siitä aiheesta, että kun nyt lukee semmoista yhtä ryhmää, niin siellä on, että maksakaa 10, maksakaa 20, maksakaa 70, laaja tulkinta tätä. Niin ei siis edelleen on sitä mieltä, että raha ei liity tähän. Ja sitten joku vetosi kirkkoonkin, että no kyllähän kirkkokin ottaa, niinku, no vuosien saatossa ottanut niitä kymmenyksiä, mutta et pääse taivaaseen ja sitten niinku, nyt niinku veroja, no ei makseta, en kuulu, enkä meinaa kuuluakaan, niin sitten joku vetosi siihen, että no miksi kirkolle pitää sitten maksaa. Niin mun mielestä uskominen on ihan ilmaista, hei. Kirkolle ei pitäisi maksaa mitään. Et se on taas yksi niistä asioista, mistä niinku periaatteessa vetää rahaa sen takia, että ihminen on keksinyt taas tämmöisen jutun. Että otetaanpas nyt tätä kirkollisveroa, otetaan sitä. Että oikeastaan se on ihan totta, että aika moni asia niin kuin ihmiselämässä on business. Se, että sinä näet hyvin, joudut maksaa laseista. Se, että sinulla on lämmin koti, joudut maksaa sähköstä tai jostain öljystä tai muista lämmitysvaihtoehdoista. Se, että sinulla on tavallaan ruokaa pöydässä,
Siitäkin se siis vaikka siis maksat, mutta se on siis, no siitä kyllä maksaakin, koska, no ei nyt siis sanota, että ei sen takia, että kauppias saisi jotain tästä asiasta, vaan että ne maanviljelijät sais, mutta valitettavasti ne ei niinku saa. Eli siis tavallaan itse on alkanut häirittämään kyllä siis silleen, että mitä enemmän näet ja koet, niin sitä enemmän niinku periaatteessa häiritsemään just tää tällainen tietynlainen niinku, että maksat kaikesta, kun maksat aivan kaikesta. Mutta on se business on business. Vähän niin kuin tuossa oli, että semmoinen sanonta, että jos sinä hyvää hyvyyttä teet asioita, niin se on just sitä hyvää hyvyyttä, mutta jos otat siitä rahaa, niin sinä teet bisnestä. Ja esimerkiksi tällä medio katsotaan ainakin, mikähän tämmöinen ryhmä, niin yksi tyyppi sanoi mun mielestä ihan hyvin, että no sitten täytyisi niinku laittaa, että teen bisnestä. Ja että ilmoittaa se ihan suoraan, että kun otan rahaa, niin teen bisnestä. Että sillain, kun miettii. Ja sitten no ei tässä nyt sillain, saisi nyt nähdä mitä tuossa jatkossa nyt, että mitä tässä tuleman pitää, koska vähän on ollut semmoinen odottava tunnelma, että jotain tulee tapahtumaan. Sillä ja sitten nämä kaikki tämmöiset tietynlaiset jutut. Ja esimerkiksi kun me näin siellä, missä olisi pitänyt, niin näin ne sateenkaaren värit, niin ne oli kyllä tosi kirkkaat, siis semmoiset. Ja sitten kun mun piti vielä oikein kääntyä niin takaisin, että mitä ihmettä, että mitä me nyt oikein näet, loistaako tuossa lattiassa joku juttu tai heijastuksia jostain, niin ei siinä näkynyt enää yhtään mitään. Mutta niin saapa nyt nähdä, että mitä nämä nyt on. Tai sillä niin kuin aikaisemminkin sanoin, että joskus esimerkiksi kuolemien kanssa, se hahmo, jos se vilahtelee, niin se vaan varoittaa jostain. Tai sitten se voi olla just, että on pyytänyt tavallaan ollut yhteyksissä tämän mun kaverin kanssa, että se on se just, joka halusi lähteä täältä vaikka eteenpäin. Sillain niin kuin se tyyppi. Kuka hän nyt olikin, mutta toivotettiin hänet. Avattiin ovet, kuten kaveri sanoi, ja sitten toivotettiin hänet, niin kuin, että mene vaan eteenpäin, että toivottavasti pääset sinne, minne täytyy päästä. Mutta no sen jälkeen nyt ei ole varsinaisesti näkynyt mitään, mutta on ollut vähän semmoinen jännä tunnelma, että kyllä nyt joku leijuu mukana kuitenkin, mutta en tiedä. Katsotaan kuka. Ei pahalta tuntuu vähän semmoiselta höyhenikevyeltä ja sitten vähän semmoiselta ihan mukavaltakin niin kuin tavallaan, että että ehkä jopa omat oppat, enkelit on saattanut päästä tässä niin kuin läpi jollain lailla vähän paremmin, nyt kun ei ole ehkä niin raskaat tunnelmat täällä meidän talossa. Itse olen yrittänyt kyllä vähän semmoisella positiivisella asenteella ja ajatuksella olla täällä alakerrassakin, niin kuin sillä lailla, että no niin, joo, hei parallaa, taas tulin, et cetera, mutta nyt tosiaan, kun se kaveri teki sen niin sanotun etäpuhdistuksen, niin nyt on sillä lailla, että niin kuin vähän semmoinen, että onpas vähän mielenkiintoista. että tämmöisiä nyt tähän toistaiseksi, että saa nyt nähdä, että tuleeko jotain vielä enemmän esille tai jotain muuta vastaavaa. Saatan kyllä tietää toisaalta, mihin tämä asia liittyy, nämä tietyt näkemykset ja kokemukset. Ja toivon todellakin, että se liittyisi positiivisesti tähän tiettyyn asiaan. Ja sanotaanko näin, että myös, että tietty paha saisi palkkansa. Koska jos sinä pahalla haluat jotain, sinä saat pahalla takaisin sen. Ja tavallaan nämä tietyt henkilöt haluavat pahalla, eivätkä ole kunnioittaneet tiettyjä asioita, niin toivotaan nyt, että teillekin, sanotaanko näin, todellakin toivon, että karma tulee takaisin. Koska siis asia on siinä, että oikeasti, jos sinä niin kuin pahalla todellakin toiselle haluat, sinä sen takaisin saat. Heipä hei ja hyvää päivän jatkoa.